ajella tällä Akke Davidsonilla. Sanoisinko, että tukkaputkella mennään tässä. Siitä alkaa repitys tonne avoimen luokan rastille. Lähetäs suunnistamaan metsää. Siinä on jykevä oloinen silta. Sitten varmaan meikäläinenkin uskaltaa mennä yli. Ja krepit näkyy tuolla. Jatketaan tonne Jylttöön Sisäjärven suuntaan. Siellä on. No mitäs tässä odotellaan? Nyt vuoroa. Eka startti tänä vuonna. Ykkönen lähti just äsken, että kohta tulee ekat laukaukset. Ja ihan mukavalta vaikuttaa koe. No niin. Avoimen luokan rasti. Tuomarina rastilla toimii Jyri Tuominen. Jonkun verran yleisöä on tänne rannalle kerääntynyt katsomaan koirien suoritusta. Sitten lähdetään menemään kakkosmarkkille tai ohjauspaikalle. No niin, tuomari keskeytti Tuija ja Maisan kokeen, ja mistähän se johtuu? No, koira sen vainon ja ei ollut yhtään kuulolla, ei totellut tottelevaisuusongelmia tällä kertaa. Ja taas tulos nolla. Yksi mahdollisuus on vielä tässä sitten viikonloppu ja sitten se on sitten, näin. Ruvetaan pitsiä nyplään. Näin, nää on eläimiä, näin siinä joskus menee. Joo, mutta kiitoksia tästä, kivat oli maisemat ja silleen. No niin, Jyri, mikä se oli sun kommentti tähän koiran toimintaan? Ei, hyvä markkeeraustyö tehnyt koira, mutta sitten ohjaustehtävässä niin ensi metreistä asti koira oli pois hallinnasta. Sen näki välittömästi, että tämä tehtävä ei tule onnistumaan, niin kuin toivotaan. Ja joudun keskeyttämään. No. Epämiellyttävä tehtävä. Kiitoksia. Ai.
sanoi, että kiva oli katsella. Kiva oli tehdä. Markkeeraukset aivan nappiin, todella suoraviivaiset linjat, suoraan pudotukselle, suoraviivaiset palautukset, niin kuin meno jälkiä takaisin, mikä on ensiarvoisen tärkeä asia mun mielestä, että koira osaa sen, koska silloin se ei missaa mitään, se ei lähde huittelemaan ja harhailemaan palautuksessa. Ottaa hyvin ohjausta ja haluaa niin kuin edetä todella, se etenee tosi voimakkaasti ohjauksen alle ja kuuntelee kaiken aikaa, hiukan siinä loppuvaiheessa jouduttiin vääntämään, mutta ei se ollut millään tavalla raskasta. Se oli sitten semmoinen hieno säätö siinä loppumetreillä, että koira saatiin siihen riistalle ja riistatalteen. Se on hyvä riistan käsittely, varmat otteet, nopeat palautukset, huolelliset luovutukset. Itsenäisessä työssä tuossa haussa niin se työskentelee todella itsenäisesti ja määrätietoisesti. Ja blokkaa tuon alueen äkkiä tyhjäksi, kaikki riistat saadaan talteen. Koira valmistaa. Voit vaan miettiä, että kuinka. Oikeata ohi. Näkee jo kapulan asennostakin, että oikeata ohi. Huomaa tää. Joo. Tällä mennä vaan retkaa. Kato, neljä. Ja tiukka finaali Linnakkeen mölkkymestaruudesta alkanut. Heittovuorossa hakkee ja kaataa melkein koko patterin. Ja toinen finalisti Kirsi. Täsmäheitto. Ja yksi kaatui. Akken heittovuoro ravistaa mölkkyä kädessään, sylkäisee kämmeneen, nyt lähtee luja heitto, ja yli, ei vaan koko kasa kaatui. Ja voittaja on löytynyt. Kirsi Niittymäki, Jylton Linnakkeen 2017 mölkkymestari. Koira sai ruokaa. Onneksi olkoon suurista palkinnoista. Laajottajat, vanhat jätteet, kiitos Oy. Perkoira. Käytä nyt harkitusta. Ja näin pikkuhiljaa jylttöä vaikenee. Se oli inkeri. Vauhtia on ja vaarallisia tilanteita. Löytyy.
Jyry meni ensimmäisen ykkösmarkkeerauksen pikkasen pitkäksi, mutta ymmärsi pysähtyä ja kääntyi takaisin ja otti varikseen ja palasi melko suoraan ohjaajalle. Toinen ykkösmarkkeeraus lähti kans hyvin, ui suoraan riistalle, vähän yli siitä. Sitten löysi riistan, oli menossa uimalla takaisin, mutta ei pilli soinut, niin lähti rannan kautta kiertämään rantaa pitkin, palautti riistan pirkolle.